opettaja. Mä yritän. Näitä päkki. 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 Morjesta, tervetuloa uuden videon pariin. Tänään vähän aikaisempi aamu kuin mihin olen tottunut. Mä olen lähdössä Auraan ohjaamaan 5 tuntia trikkausworkshoppeja Ninja Gym leirille. Katsotaan mitä sitä tulee. Ja sieltä voi seuraavat lähteä. Voidaan ottaa toinen kierros jo. Sivulle päin. Vasen käsi ylös. Maahan suoraan. Hei, käsi takaa. Hei, jalan varasta. Siitä. Ton. Käden ympäri. 1, 2. Ja sieltä puoli putti koko kieltä. Ja seuraava voi lähteä. Hyvä, ja voi lähteä. Sieltä niin. Jes, tasajalkaa koit. Nyt. Onks tää eka kerta, kun sä kokeilet B-kikkiä? Joo. Tosi hyvin sujuu. Täällä näin harjoitellaan sivuttaen volttia rullaamalla palikan yli. Näin. Ja... Mä sinne. Jala talle. Ja kerää. Ja kerälle. Nopeesti polvet ylös. Hienosti. Pysyy. Kyynärpäät tiukkana. Ja nilkat ojennettuna. Et sä oot käynyt 100 eri paikassa, niin siitä sä pystyt opettaa paremmin kuin mun äiti. Ainakin mun paremmin kuin mun äiti. Idea on just siinä, että sitten löydätte itsenne omat tavanne myös tehdä, että mikä on teille hyvä ja toimiva tapa. Just näin. Mikä oli kivointa tämän päivän tunnissa? Se päkkö. Kaikki. Niin. Onko hieno nimari? Tee mullekin. Sullakin on. Mitäs mieltä oot trikkauksesta? Hyvä. Onko ollut kivaa? On. Mikä on sun lempitemppu? Ehkä päkkäri. Kuka on sun lempitrikkaaja? Minä. Näytä päkki. Päkki. Olen kaksipäinen. Mene tuplamaan! Enkä. Onko ollut kivaa trikkausworkshopissa? On. Nice. Kyllä. Tästä tulee jotain. Laita. No. Uikos. Yes. Ja se on siinä. Samuli, eli Saaran isä, tuli kokeilemaan. Pyysi, että voitaisiko vetää yksityistunti päkkäristä. Me ollaan nyt tunti tehty eri harjoitteita ja nyt koittaa H-hetki, kun kokeillaan ekaa kertaa päkkiä ilman spottausta. Ei aloita. Vähän jännittää, mutta silleen sopivasti. Nyt. Ja se on siinä! Kyllä! No, 60 minuuttia päkkihaltu. Mikä fiilis? En mä tiedä, ei sitä tajua. Se on ponnaus ja sitten ollaan maassa. Mutta uskomatonta, eka päkki. Hyvä fiilis, ei. Tosi kiva ajokeli kotimatkalla. Joka tiistai 17.30-18.30 ilmaiset rikkaustreenit aikuisille Tampereella Arboreettumissa, mutta jos on tämmönen sää, niin silloin ei pidetä treenejä. Tänne hello YouTube, täällä ollaan vielä uudella kameralla. Sony ZV-1 testissä. Onko äänenlaatu hyvä? On luultavasti. Taitaa vuoden päästä minulle, jos sulla on lapsi tässä mennessä, niin... Okei. Näytäks sä, niin on meille joku tempo? Tietenkin tuon vaikuttava aerialille, niin kädet selän takana aereen. No on kyllä vaikuttava, täytyy myöntää. Kiitos katsojat. This is 1000 euros. Hello, YouTube family! Niin, Ara. Tripla fulle. 2,5. Mä avasin sen silleen ihan ilmas, et periaatteessa vois mennä, jos vaan pitää ihan. Ella, saatasko me nähdä kurkki? No, ehkä alku vähän ruma versio, mutta myöhemmin ehkä niinku täydellinen. Ui, hyvin se pyörii. No, no okei, Santtu, pystytkö? Opettaja, mäkin haluaisin tehdä voltin. Voisitko sä tehdä korkin? Tee säkin noin. No mä yritän! Noin se tehdään, nätisti. Mitä ihmettä? Se oli kiva, vähän jännittää. Jani täällä viimeksi tuplat alkoi sujun aika hyvin. Mä haluan nähdä Masterscoot tupla. Okei, Aero, Masterscoot tupla. Nyt menee sieltä Aerial Masterscoot tuplafull. Ja miksi käsi? Mä läntin viimeisessä Scoot tuplafullin ja karttuplafullin. Tässä? Joo. Nyt kohdassa me halutaan nähdä. Kansa haluaa tuplia. Aivan. Wow!
täällä tapahtuu? Mä oon ollut 1,5 viikkoa kipeänä pois treeneistä ja kaikki vaan spämmää uusia temppuja, niin kuin ei mitään. Kolmas kerta. Miten sanoo? Mene lämpiin. Nätti kuin mikä! Nyt me tiedetään, mitä sun täytyy tehdä. Tässä on siis Tatu, joka ohjaa Johanneksen kanssa meidän Helsingin kursseja. Eli jos haluat treenata Helsingissä, niin pistä viestiä. Kyllä vielä sujuu kipeyden jälkeen. Wow! Hyvä Katja! Kyllä sitä pelottaa aika paljon. Katja aina pelottaa, mutta hyvin meni. Niin, mutta onneksi Vellu on auttamassa, niin mä en ole jo mitään hätää. Katja on niin taitava ja silti ei uskalla tehdä. Niinpä. Mä oon sanonut samaa monta kertaa. Kameran toisella puolella myös Netta. Kuvaaja viime videolta. Kyllä. Voisitko näyttää meille perhosen? Voin näyttää. Helppo, helppo. Puhdas kuin mikä. Vähän pitää vielä harjoitella, että saa maassa. Tää ehkä kohta. Tai sitten täytyy koittaa. Eihän perhosetta. Zeus, me haluttais nähdä sulta joku voimaliike. Kässäri hommia. Jahas, mikä? Mitä? Rahkaa on syöty. Right. Se oli siinä. Hullu voimamies. Kunnon voimistelija oikein. Pada, sulta me haluttais kyllä nähdä joku trikki tai kombo. Ai ai, kombo ehkä, mutta on polvikipää. Korkhook CV fulli. Korkhook CV fulli. Okei. Korkki. Huukki. CV. Pada, mistä jengi voi käydä katsoa sun videoita? YouTube at Anton Padatsu. Nyt jos Pada ländää, niin teidän täytyy mennä tilaan Padan kanava. Todellakin. No niin, nyt on kyllä paineita. Mene, mene! Paina! Kyllä! Toi oli tilauksen arvoinen suoritus mun mielestä. Ja niin mitä sulle on käynyt? Mä yritin tehdä tupla V-twistiä hölmösti ja mä tein monta sellaista typerää paniikkiavausta ja sit viimeisellä mä avasin tosi huonosti patjan sivuun. Ja mun polvi taittoi vähän tonne niinku, varmaan vähän niinku sivulle päin. Toivotaan, että sä oot pian takas trikkiperman nolla ja nurmilla. Samaa toivon tehdä, tai että jos se väsyttää, niin oikeesti on vaan silleen, että okei, no nyt mä en tee tätä. Kyllä, viisaita sanoja kokeneilta trikkaajalta. Mun vähän tekis mieli kokeilla triplafullia, mutta pelottaa, mä en oo testannut sitä aikoihin permannolla. Jos mä nyt kokeilen sitä, ja varsinkin jos ländään, niin muista painaa tykkäys tälle videolle. Kyllä mä teille kokeilen, pari yritystä ainakin. Kuumottava olo, kun ei oo reenannut pari viikkoa, mutta se on pakko tehdä. Tietääks ihmiset mikä on DF? DF. Mä näytän teille. DF. Pyörituu! Kiitos. Mä tein arabibäkkärin, jaska siistiä. Milloin oot tehnyt viimeksi? En edes muista, on sit monta vuotta. Oi oi! Hienoo! Mitä? Tämän tempun nimi on Coca-Cola seisonta. Mistä löytyy lisää Karina-videoita? I'm too shy, I'm not professional. Karina ja Milla YouTubesta. Stella, näytä meille jotain. Karina, yes, yes. Wow! Mikä ton tempun nimi on? Se on Chantilleen merimakkara. Kyllä, ryhmätyöskentely on kaiken salaisuus. Nyt tulee mato. Me ollaan niin valmiina. Open secret. What tricks you all gonna do? Voltti jotain. Voltteja ihan sikana. Voltteja vaan sataa taivaalta. Wow. Paljon voltteja. Paljon. Te voitte tulla kukkoilleen. Trikki patlaa kuitenkin.
Tiukan trikkipatle ja hyvä paperi päätteeksi. Täällä on pomputtelukerho vielä illalla käynnissä. Ja kello on sen verran paljon, että lopetellaan video tähän. Kiitos, että jaksat katsoa loppuun saakka. Ei muuta kuin nähdään ensi videolla. Se on moro. Mitä? Konservatiivi.